20. päivä lokakuuta 2012. Olen Pomona nimisessä paikassa Queenslandissa Brisbanesta pari 300 kilometriä pohjoiseen. Olen ollut 10 päivää puhumatta, 9 päivää ja muutaman tunnin päälle. Nyt on siis päivä numero 10. Olen ollut puhumatta vipassana meditaatiokurssilla. Ja en myöskään ole käyttänyt internettiä. Täytyy kuitenkin tunnustaa, että muutaman tunnin etuajassa käytän sitä, koska periaatteessa kai netin käyttöä ei ole vielä sallittu, mutta mä kävin tarkistamassa sähköpostilla. Puolisen tuntia sitten meille annettiin lupa jälleen puhua 9 päivän hiljaisuuden jälkeen. Tuolla päärakennuksen luona kokoontui heti ihmisiä pelättämään. Mä en halunnut mennä sinne, koska oikeastaan pidän tästä hiljaisuudesta hyvin paljon. Siitä kun näkee toisen ihmisen, hänen ei tarvitse kiinnittää huomiota, eikä tarvitse keksiä mitään kivaa sanottavaa small talkia. Vaan voi vaan omissa oloissaan olla ja kulkea ohitse, eikä sille tarvitse sanoa mitään. Siitä tulee niin mukava suomalainen fiilis. Niin, tänne vipassana meditaatiotilaisuuteen tai kurssille olen halunnut tulla jo pidemmän aikaa. Ja nyt sitten päätin kokeilla. Ja tämä alkoi siis keskiviikkona 10. päivänä lokakuuta Brisbanen alueen keväässä. Elikkä silloin kun täällä maaseudulla on vielä hieman viileämpää, eivätkä nämä kuumuudet ole vielä alkaneet. No, muutama päivä on ollut jo varsin kuumaa, mutta muuten on ollut semmoista viileitä, mikä nyt suomalaisittain tarkoittaa lämmintä suomalaista kesäsäätä. Kylmä suomalainen kesäsää nyt olisi talvi tietysti täällä. Tultiin tänne bussilla, tulin Brisbanesta, 3 tuntia kesti matka ja kuuroihin. Ja kuuroista sitten ryhmätaksilla tultiin tänne meditaatiokeskukseen, joka on aurinkorannikon takamailla, tällä vuoristoisella seuduilla, tämmöinen metsäinen paikka, todennäköisesti vanha maatila, iso alue, kenttää ja semmoista havumetsää. Kauempana näkyy vuoret, semmoinen muun muassa oikein jylhän näköinen terävä vuori, Glasshouse Mountains, eli lasitalovuori, yksi niistä lasitasolta. Talovuorten vuoriston vuoresta. Täällä on kenguruita, hyppelee, käärmeitä, luikertelee. Mä muuten olin astua yhden käärmeen päälleen juuri nyt vaan muutama päivä sitten. Todellakin tarkoitus oli täällä viettää hiljaisuudessa nämä 10 päivää, lukuun ottamatta tämä viimeinen pehmeä lasku todellisuuteen päivä, jolloin saa jo puhua mietiskellen, eli meditoiden. Jalat ristissä istuen semmoisessa meditaatiotilassa, hallissa, joka voisi nyt sanoa, että sen muistuttaa temppeliä muuten, paitsi siellä ei ollut mitään patsaita eikä Jumalan kuvia, eikä Buddhan kuvia, eikä ristejä, eikä muita uskonnollisia symboleita.
aloitettiin tietysti semmoisilla rauhoittavilla hengitysharjoituksilla, eli istuen tyynyillä, jalat ristissä, hengitystä tarkkaillen. Ja tuolla taitaa olla kenguruita. Käyn ottamassa niistä kuvaa. Elämä täällä on hyvin paljon semmoista nunnien ja munkkien elämää ollut tämän 9 päivää. Elikkä eletään kumpikin sukupuoli erillisillä asuinalueilla ja siellä meditaatiosalissa on sali jaettu 2. Toisen sukupuolen edustajia kyllä pystyy näkemään kaukaa, mutta niistä kuitenkin istutaan erillään. Kello 4 oli herätys. Kongi soi, semmoinen kirkonkellon tyylinen systeemi tuossa asuinalueiden välisellä alueella. Ja sitten kello 4.30 mentiin aamumeditaatioon. Tosin kukaan ei ollut siellä katsomassa, että menetkö sinne vai et, ja oletko herännyt vai et. Elikkä hyvin paljon se on kuitenkin omasta aktiivisuudesta ja omasta rehellisyydestä kiinni, että menetkö sinne vai et. Mutta tietysti kaikissa ohjeissa ja puheissa rohkaistiin harjoittamaan mahdollisimman paljon tätä meditaatiota, koska on aikaa vain tämä 10 päivää ja se ei ole kovinkaan paljon. Mitä enemmän tästä haluaa ottaa hyötyä, sen ahkerammin täytyy tehdä töitä. Sitten 4.30–6.30 meditoitiin vapaaehtoisesti siellä pimeässä meditaatiosalissa, lähes pimeässä, ilman valvojaa ja ohjausta. Kukin sai mennä ja tulla oman tuntonsa mukaan. Hiljaa siellä tietysti piti olla ja noudattaa joitakin sääntöjä, muun muassa se, että jalkapohjia ei saanut ojentaa opettajan istuinta kohti. Ei siinäkään tapauksessa, että opettaja ei ollut siellä paikalla. Ja tietysti pukeutumissääntöjä oli sen verran, että mitään paljastavaa ei saa pitää, vaan löysiä vaatteita. Ja yleensä siinä aamumeditaatiossa tietysti niin ihmiset ihan luonnostaan etsii vilttejä, kun oli sen verran kylmä. Ja muutenkin meditoidessa yleensä kääriydetään saaliin, kaapuun tai johonkin filttiin. Sitten 6 maissa, vähän ennen 6, yleensä opettajat tulevat paikalle ja sitten ruvetaan kuuntelemaan veisuuta. Englanniksi chanting. Eikä se nyt ole lähinnä jotain hymnien ja mantrojen lukemista ja, tai laulamista. Kuunneltiin nauhalla, miten tämän vipassana-tekniikan perustaja Goenka, intialainen alkujaan, mutta ilmeisesti nykyään jossain muualla asuva, ainakin erittäin hyvin englantia puhuva, hieman intialaisittain korostava äijä nauhalta niitä tosiaan laulaa. Ja niillä nauhoilla on sitten mukana myöskin hänen yskähtelyään, mikä on sitten se mukava piirre, että hänestä ei ainakaan mitään niin kuin jumalallista erehtymätöntä haluta tehdä. Ja häntä nyt ei varsinaisesti palvota, mutta häntä pidetään suurena opettajana ja hän itse pitää itseään Buddhaa, eli Siddhartha Gautamaa, hindulaisuuden ja buddhalaisuuden perustajaa, opettajana ja esimerkkinään henkilönä, joka loi tämän vipassana meditaation.
meditaatio itsessään on varsin yksinkertaista. Siinä istutaan mukavaksi katsomassaan asennossa. Useimmat haluavat istua lootusasennossa tai yksinkertaistetussa lootusasennossa, eli jalat ristissä. Ei siinä oikeassa, jossa jalkapöydät on reisien päällä. Siihen hyvin harva pystyy. Ja monet sitten istuu muulla tavalla, semmoisessa istutaan niin kuin kyykkyasennossa, jalat levällään ja jalkojen päällä siinä jalkaterien välissä. Se on yksi suosittu istumatapa. Ja sitten siellä meditaatiohuoneessa on kaikenlaisia tyynyjä. Ei kaikenlaisia tyynyjä, vaan nimenomaan meditaatiotyynyjä, joilla voi pehmustaa itseään. Ja on tosiaan niitä vilttejä. Pitäisi löytää mahdollisimman mukava asento. Ja sitten meditaatio alkoi sillä, että vain seurattiin omaa hengitystä, miten se virtaa. Ei mitenkään yrittäen mukauttaa sitä eikä avustaa, vaan ihan niin kuin neutraalisti tarkkailla sitä, miten ilma menee sisään sieraimista ja miten se tulee ulos. Ja erityisesti piti tarkkailla sitä aluetta tuossa nenän päässä ja ylähuulen välissä. Sitä tehtiin pari päivää, jolla pyrittiin saamaan niin kuin rauhallinen mielenlaatu, laittaa se mielessä oleva hyppivä ja pomppiva apina kuriin, joka yrittää tuoda kaikenlaisia mielikuvia ja mielihaluja, mikä häiritsee keskittymistä. Ehkä kaiken näköisiä päiväunia, tunteita ja tunnelmia. Ja näitä selitettiin sillä, että meidän mieli tosiaankin haluaa joko välttää joitakin tilanteita tai menneisyyden muistoja, eli niihin liittyy negatiivisia tuntemuksia, tai sitten yleensä tulevaisuudesta haluaa saavuttaa jotakin positiivista. Ja näitä sitten mieleen siinä mielikuvituksen ja päiväunien säästyksellä pulpahtelee. Ja näitä nyt olisi sitten tarkoitus saada jollain lailla hallintaan. Sitten kurssin edestyössä tätä tekniikkaa kehitettiin, ruvettiin tarkoituksella kiinnittämään huomiota iholla tuntemiin aistimuksiin. Eli esimerkiksi tuossa nenän sierainten alla ylähuulesta etsittiin, että miltä siinä nyt tuntuu, onko siinä pistelevää vai kutittelevaa vai polttavaa vai kylmää. Aistimusta. Ja sitten tätä aistimista pikkuhiljaa tällä vipassana-tekniikalla yritettiin ulottaa koko ruumiiseen, eli siinä vaan istutaan mahdollisimman rauhallisena ja mahdollisimman paikallaan. Ja siinä oli joku elukka. Ei ilmeisesti mikään iso. Istutaan paikallaan ja tosiaan kuunnellaan oman kehon aistimuksia. Kuunnellaan nimenomaan niitä kehon aistimuksia, että mihinkään mielessä liikkuvaan ajatuksiin ja päiväuniin ei kiinnitetä minkäänlaista huomiota, vaan niistä pyritään kääntämään huomio pois näihin aistimuksiin, mutta kuitenkin ollen rentona ja liikkumatta. Ja tämä osa, että olla liikkumatta, on se kaikista vaikein minulle ja ilmeisesti on myös kaikille muille. 20 minuuttia, 30 minuuttia pystyy suht hyvin olemaan liikkumatta asennossa, mutta sitten kun alkaa mennä lähemmäs tuntia, niin siitä tulee tuskaa. Ja tosiaan, oliko se neljäntenä päivänä, meille annettiin ohje, että kolmena tuntina
kolmen kertaa päivässä, eli 3 tunnin ajan pitäisi pyrkiä olemaan niin kuin tunti kerrallaan täysin liikkumatta. No mä en siihen pystynyt, eikä siihen tietystikään voi pakottaa. Mä yritin ensimmäisen kerran pakottaa itseni ja siitä tuli todellakin kauhia paniikki. Tämmöistä tosiaankin sitten harjoitetaan pitkin päivää. Eli ensimmäinen sessio itsenäisesti 4.30-6.30. Ja 1,5 tuntia siitä ajasta niin näiden veisuiden säestämänä. Ja sitten 6.30 on aamiainen. Kasvisruokaa maitotuotteilla. Ryyditettynä on tarjolla hyvää perusruokaa, tosin ehkä länsimaistyyppistä australialaista aamiaista, eli paahtoleivät ja marmelaadit ja muut on siinä puurojen ja luumukiisselin lisäksi. Ja sitten 7-8 on aamiaisen sulattelutauko. Silloin mä yleensä, niin kuin monet muutkin, niin vaan nukuin. Sain vähän lisää unta. Ja myöskin tuo meditaatio, se on todella väsyttävää. Se, ettei tee yhtään mitään, on väsyttävää. Kun täällä todellakaan ei myöskään harrasteta minkäänlaista liikuntaa kävelyn lisäksi, rauhallisen kävelyn lisäksi. Että vaan istutaan paikallaan, ollaan hiljaa. Ja hengitetään ja kuunnellaan, mitä omalla iholla tapahtuu. Ja myöhemmin sitten myöskin syvemmälläkin omassa kehossa. Kuulostaa hyvin helpolta tai yksinkertaiselta, mutta sen vaan tietää, kun sitä vähän jonkin aikaa kokeilee ja tekee todellakin täyttä päivää sitä hommaa. Sitten tosiaan 8-9 oli päivän ensimmäinen ryhmäistunto, jonka aikana annettiin melko tiukka tai napakka ohje tosiaan yrittää olla paikallaan. Ja jos asentoa vaihtaa, niin tekee sen hyvin hitaasti ja niin harvoin kuin mahdollista. Ja sitten 9 oli 5 tai 10 minuutin tauko ja sen jälkeen alkoi sitten vajaa 2 tuntia taas omaehtoista meditointia 11 saakka. Ja sen jälkeen on sitten päivän ainoa oikea ruokatauko, eli lounastauko 11:00-1:00. Ja lounassa on jälleen kasvisruokaa, aika usein semmoista intialaistyyppistä. Ruuat on merkattu niin, että gluteenittomat ja maidottomat saavat helposti valittua sieltä omat ruokansa. Vegaanista ruokavaliota sinänsä ei tueta eikä suosita, siitäkin huolimatta, että itse asiassa tuon oppien mukaan niin vegaaninen ruokavalio nykymaailmassa olisi enemmän sen buddhalaisuuden mukaista kuin tuo maitotuotteilla ryyditetty, mutta perinne tässä ja ilmeisesti tämän kuinkaan mielipide on vaikuttanut siihen, vegaanista ruokaa ei suosita. No, nythän tuolla jo kongi soittaakin kello 18. Elikkä sinnepä kävellä. Tosiaankin sitten kello 14.30-15.30 on jälleen ryhmämeditaatio, joka alkaa ja päättyy Goinkan veisuuseen. Sitten 15.30-15.30
17 on jälleen omaehtoista meditointia ja kello 17 on iltapala, joka on teetä ja uusille opiskelijoille pari palaa hedelmää, vanhoille opiskelijoille ei sitäkään, siis ei hedelmää, pelkkää teetä. Niin 6:00 siis illalla kello 18 alkaa iltaistunto. Jälleen kerran tunnin mittainen istunto, jonka aikana yritetään istua täysin paikallaan, liikuttamatta käsiä ja jalkoja ja avaamatta silmiä. Tämä meditaatio tehdään todellakin silmät täysin kiinni. Ja yrittämättä nähdä minkäänlaisia valoja taikka kuvia, välähdyksiä. Täysin keskittyen pelkästään siihen, mitä iholla tuntuu. Minkälaisia aistimuksia alitajunta tuo ihon pintaan. Ja näihin aistimuksiin ei reagoida. Se on hyvin tärkeää, että niihin ei reagoida. Niitä ei yritä selittää, mitä ne on, mistä ne tulee, eikä niihin reagoida kielteisesti eikä myönteisesti. Eli ne eivät saa herättää torjuntaa, vihaa, eivätkä kaipuuta. Erityisesti jaloissa tuntuvat aistimukset siinä puolen tunnin jälkeen, jopa aikaisemmin, on todella haasteellisia tässä suhteessa. Eli niistä ei saisi ajatella, että hirveä kipu tuossa polvitaipeessa, että kumpa se nyt lähtisi pois. Tai sitten, että ihana väristys pitkin selkäpiitä, tuommoisia haluan lisää. Ei, vaan niitä täytyy pelkästään tarkkailla objektiivisesti ulkopuolisena. Antaa sen mennä ohi. Nämä aistimukset iholla, ne on tämän opin mukaan alitajunnasta tulevia ja ne on kytköksissä meidän aikaisempiin reaktioihin ja aikaisempiin kokemuksiin. Tällä tavalla, kun ne nyt tuodaan uudelleen pintaan ja niihin opitaan suhtautumaan uudella tavalla täysin neutraalisti ja tyynesti, sen seurauksena ajan myötä, kun tätä meditaatiota harjoittaa 2 tuntia päivässä, esimerkiksi tunnin aamulla ja tunnin illalla joka päivä vuosien ja vuosien ajan, niin siinä mieli muuttuu. Sillä tavalla, että alitajunnan tuomat asiat eivät enää herätä meissä mitään voimakkaita tunteita, vaan me pystymme kohtaamaan ne neutraalisti ja päättämään, millä tavalla niihin suhtaudumme. Ja jälleen kerran tämä 6-7 pidetty ryhmämeditaatiotunti päättyy opettajan, no siinä on tietysti tauko, anteeksi, ei ole taukoa, siinä kun se päättyy tämän opettaja Goinkan veisuuseen, sanotaan näin. Eli hän esittää palin kielellä, joka on muinainen intialainen kieli, tarinan mukaan se kieli, jota Buddha puhui. Vaikka tässä ei palvota Buddhaa, silti läsnä on pyhä kieli, niin kuin monissa uskonnoissa. Ja opetuksessa, joka kestää 7 vähän yli 8, katsotaan videolta, miten Goinka puhuu. Todennäköisesti Yhdysvalloissa
nauhoitetuissa pätkissä siellä olevissa seminaareissa, kursseilla nauhoitetuista pätkissä. Hän puhuu noin tunnin verran. Se on tyypillinen, sanotaan tällainen uskonnollinen tai aatteellinen puhe. Eli siinä hän yrittää vakuuttaa kuulijat siitä, miten hyvä tämä tekniikka on, ja myöskin opettaa vanhaa viisautta. Tämä vanha viisaus on Buddhalta, ja siinä käytetään buddhalaisia käsitteitä. Muun muassa tämä puhe on nimeltään Dhamma-puhe, Dhamma Talk. Dhamma on myöskin palinkieltä ja tarkoittaa joko totuutta tai luonnonlakia. Hän kuitenkin yrittää vakuuttaa hyvin voimakkaasti siitä, että tämä ei ole mikään uskonto. Tämän tekniikan omaksuminen ei merkitse uuden uskonnon omaksumista, eikä varsinkaan minkään vanhojen uskontojen hylkäämistä. Ihminen saa uskoa mihin haluaa harjoittaessaan tätä tekniikkaa. Ei tarvitse luopua vanhoista uskonnoista, näin hän sanoo. Mutta käytännössä puheen sisältö on sitten ehkä vähän toisenlaista. Siinä ei varsinaisesti tuomita uskontoja, mutta kuitenkin tuomitaan esimerkiksi sokeapalvonta ja sokeausko. Tästä opista sen sijaan sanotaan, että se ei ole sokeaa, vaan se perustuu tieteellisiin tosiasioihin, ja hän esittää siitä joitakin esimerkkejä jälleen hyvin vanhasta intialaisesta näkökulmasta. Kuinka muuten eilisessä puheessa kertoi, että hän ei ole Intiasta kotoisin, vaan Burmasta. Se on siinä Taimaan ja Intian rajamailla pieni valtio. One becomes a good human being. And the technique, the dhamma, kuinka myöskin kertoo tämän puheen aikana niin hauskasti sellaisella intialaistyyppisellä englannilla vanhoja tarinoita Buddhan ajalta. Ja saa yleisön sekä siellä videolla olevan yleisön että täällä meillä olevan yleisön nauramaan. That you will get converted. Ja hän on todella ainoa ihminen, jota tuon 9 päivän aikana kuullaan. Sillä on ehkä joku merkitys, että myöskin hänen ääntä kuullaan päivän aikana usein. Hänen veisuutaan näiden ryhmäistuntojen alussa ja lopussa. Ne ovat näitä tunnettuja buddhalaisia hymnejä, joista minäkin tunnen osan. May you all take advantage of this technique and come out of your misery to enjoy real peace, real harmony, real happiness. May all of you enjoy real peace, real harmony, real happiness. Real happiness. Nyt jälkisanat vielä tässä, kun olen koonnut tätä pätkää kännykkään nauhoitetusta 34 äänitteestä. Ja sen jälkeen puhuttua kaikkea ei jostain syystä edes tullut sinne kännykän muistikortille. Jotain muutakin tuosta asiasta sanoin, mutta en halua kovin pitkälti enää lörpötellä. Olen todellakin palannut tänne kaupunkiin meluun sieltä 10 päivän totaalisesta kokemuksesta. Enkä oikein vielä osaa täysin jäsentää koko asiaa, että miten siihen suhtaudun.
Sanotaan vaan, että mielenkiintoinen kokemus ja nähtäväksi jää, minkälaisia eväitä siitä tulee sitten jatkoa ajatellen. Minkälaisesta kääntymyksestä suuntaan tai toiseen ei ole kysymys. Aika kriittisesti kuitenkin arvioin.